Miehen kestokatetrointi. Kestokatetroinnin indikaatiot. Kestokatetroinnissa virtsakatetri jätetään pidemmäksi aikaa virtsarakkoon ja katetri yhdistetään virtsan keräyspussiin. Kestokatetrin käyttö on aina tilapäistä, koska pitkäaikainen käyttö ärsyttää virtsaputken seinämää ja näin altistaa virtsatieinfektiolle. Kestokatetroinnin indikaatioita ovat esimerkiksi rakon tyhjentymisvaikeudet, virtsan erityksen tarkkailu, tutkimus- ja hoitotoimenpiteet, inkontinenssi eli virtsan pidätyskyvyttömyys, isojen leikkausten yhteydessä, tehohoito, lääkkeiden anto rakkoon. Katetrin valinta. Oikean tyyppisen ja kokoisen katetrin valinta on tärkeää virtsaputken limakalvovaurioiden ehkäisemiseksi. Kestokatetroinnissa käytetään 2-luumenista katetria. Käyttötarkoitukseen valitaan mahdollisimman pieni katetri. Kestokatetrin koko ilmoitetaan CH-arvona, joka kertoo katetrin ympärysmitan. Naisilla katetrin CH-koko on tavallisesti 10-14, miehillä 12-16. Aikuisten kestokatetrin pituus on yleensä 44 senttimetriä. Yleisimmin käytetään silikonikatetria. Jos käytössä on hydrofiilinen katetri, niin pinnassa oleva päällyste muuttuu liukasteeksi kostuttamalla katetrin pintaa steriilillä vedellä tai keittosuolaliuoksella. Katetrin muoto. Nelaton katetrilla tarkoitetaan suorakärkistä katetria. Tiaman katetrilla tarkoitetaan käyräkärkistä katetria, jota voidaan käyttää silloin, kun potilaalla on suurentuneen eturauhasen aiheuttama virtsaputken ahtauma. Kestokatetroinnissa tarvittavat välineet. Käsihuuhde, katetrointisetti, jossa kaarimalja, halkioliina, liuoskuppi, pesusykeröitä, harsotaitoksia ja atulat. Keittosuolaa tai steriiliä vettä alapesuun. Steriilit käsineet katetroinnin suorittajalle ja työparille tehdaspuhtaat käsineet. Oikean tyyppinen ja oikean kokoinen kestokatetri. Puuduteaine, esimerkiksi 2% xylokaini 10 millin geeliä liukastamaan katetria, puuduttamaan ja laajentamaan virtsaputkea. Miehelle 2 ruiskua, naiselle 1 ruisku. Jos käytössä on hydrofiilinen katetri, niin silloin tarvitaan steriiliä vettä tai keittosuolaliuosta kostuttamaan katetrin pinta. Ruisku ja pallongin täyttämiseen valmistajan ohjeiden mukaan steriloitua vettä, keittosuolaliuosta tai 10% glyserolia. Takaiskuventtiilillä varustettu virtsan keräyspussi ja teline. Katetrin ja virtsapussin kiinnitysvälineet, esimerkiksi kiinnitysteippi ja reiden ympäri asetettava nauha tai reisipussin kiinnitystasku. Lisäksi kaarimalja. Potilaalle esittäydytään, varmistetaan potilaan henkilöllisyys sekä kerrotaan toimenpiteestä. Huomioi potilaan mahdolliset allergiat. Jos mahdollista, potilasta pyydetään virtsaamaan spontaanisti ja tekemään normaali alapesu. Ennen toimenpiteen aloittamista huolehdi potilaan intimiteettisuojasta. Desinfioi kädet. Kerää tarvittavat välineet puhdistetulle instrumenttipöydälle. Avaa katetrointisetti. Työparin pöydälle varataan pesusykeröiden kostutukseen keittosuolaliuosta, puuduteaineet, katetri ja esitäytä ruiskuun valmiiksi pallongin täyttöneste sekä katetrin kiinnitysteippi. Katetroi ja desinfioi kädet ja pukee steriilit käsineet. Työpari desinfioi kädet ja pukee tehdaspuhtaat käsineet. Työpari riisuu potilaan housut ja auttaa hänet katetrointiasentoon selin makuulle. Työpari asettaa virtsan keräyspussin telineeseen ja kiinnittää telineen potilaan vuoteeseen. Tarkistetaan, että vuode on työskentelykorkeudella. Katetroi ja suojaa peniksen ympäristön halkioliinalla imevä puoli liinasta ylöspäin. Nosta liinalle katetrointisetistä kaarimalja, jossa on liuoskuppi. Työpari kaataa liuoskuppiin keittosuolaliuosta,
pesusykeröiden kostuttamiseen. Aloita pesu tarttumalla penikseen ja vedä esinahka taakse. Voit halutessasi käyttää harsotaitosta. Pidä peniksen varresta napakasti kiinni koko pesun ja katetroinnin ajan. Puhdista ensin terska ja sen jälkeen virtsaputken suu pyörivillä liikkeillä. Vaihda pesusykerö jokaisen vedon jälkeen. Pienennä pesualuetta. Käytetyt pesusykeröt laitetaan kaarimaljaan niin, ettei kuljeteta käytettyä pesusykeröä puhtaiden sykeröiden yli. Viimeisellä puhtaalla pesusykeröllä pestään virtsaputken suu. Työpari ruiskuttaa puudutusgeeliä 10 ml virtsaputken suusta sisään ja odotetaan hetki. Puudutusgeeliä laitettaessa suunnataan penis ylöspäin kohti napaa. Puudutetta voidaan tarvittaessa lisätä. Työpari avaa katetripakkauksen ja ojentaa katetrin katetroijalle. Katetroija tarttuu katetriin steriileillä atuloilla. Työpari ottaa uuden puudutegeeliruiskun ja liukastaa katetrin puudutegeelillä. Katetroija vie katetrin tasaisesti virtsaputkea pitkin virtsarakkoon niin, että penis osoittaa kohti napaa. Laske penistä vähän alaspäin, kun noin puolet katetrista on virtsaputkessa. Katetri on rakossa, kun siitä tulee virtsaa. Kun virtsaa tulee, suljetaan katetriatuloilla. Työpari yhdistää katetrin virtsan keräyspussiin. Katetroija avaa atulat pitäen katetria samalla paikoillaan. Työpari täyttää pallongin täyttönesteellä. Katetrissa tai katetrin pakkauksessa ilmoitetaan, kuinka paljon täyttönestettä pallongiin laitetaan. Varmista, että potilas ei tunne kipua pallongin täytön yhteydessä. Katetroija vetää katetria ulos kevyesti niin, että pallongi jää virtsarakon pohjaan. Vedä esinahka paikoilleen kuroutumisen välttämiseksi ja puhdista tarvittaessa virtsaputken suu. Kiinnitä katetri miehellä ihoteipillä alavatsalle vatsanpeitteiden loivalle kaarelle rakon, venyttymisen ja virtsaputken painevaurioiden ehkäisemiseksi. Tarkista, että virtsan kereyspussi on virtsarakon alapuolella. Huolehdi potilaan vuoteen ja ympäristön siisteydestä. Riisu suojakäsineet ja desinfioi kädet. Ohjaa potilasta katetrin käytössä ja hygieniasta huolehtimisessa. Potilastietoihin kirjataan kestokatetroinnin syy, katetrin laittoaika, päivämäärä ja kellonaika, katetrin materiaali, malli ja koko, pallongiin ruiskutettu täyttöneste ja sen määrä, virtsan väri ja määrä, potilaan tuntemukset, katetrin laiton yritysten määrä ja mahdolliset ongelmat.